Terve, minä olen Tuomisen Ilkka ja olen täällä Hotelli Pikkusyötteellä keittiöpäällikkönä. Nokialta on tänne tullut reilu 3 vuotta sitten ja hyvin on aika kulunut. Pikkusyötehän on yksi Suomen 9 nuorisokeskuksesta. Ja täällä on näitä nuorisokeskustoimintoja, eli leiriä erilaisille nuorisoryhmille, seurakuntia, urheilujoukkueita, harrastusporukoita. Ja lisäksi tämä toimii hotellina aktiivisille ihmisille ja perheille. Että jotkut asiakkaat on maininnut, että tämä on heidän kesämökkinsä korvike tai jatke. Eritasoista majoitusta ihan sviitistä ja perhehuoneista lähtien vähän yksinkertaisempiin standard-huoneisiin. Huoneista löytyy saunaa, poreammetta ja aktiviteetteja meillä on koko perheelle täällä saatavilla. Suoraan ovesta pääsee laskettelurinteisiin ja hiihtoladuille. Täältä löytyy muun muassa suosituimpina aktiviteetteina jousiammunta ja seinäkiipeily. Ja sen lisäksi vielä ihan hotellin ympäristöstä lähtee taikametsä ja luontopolku. Ja se on taikametsä sanansa varsinaisessa merkityksessä ympäri vuoden. Parastahan täällä Pikkusyötteellä on varsinkin näin talvisin tämä luonto, tykkylumipuut, revontulet. Ja nämä kaikki pystyy näkemään ihan asfaltilta poistumatta, jos on kaupunkilainen niin kuin minä. Ja sitten sen lisäksi, kun ottaa pienen luontoretken, niin sen pystyy näkemään aivan eri vinkkelistä. Tarjoaa puitteet valokuvaamiselle ja maalaamiselle, jos siltä tuntuu. Ja kyllähän Syöte on ihan ensiksikin mahtava paikka ja 3 sanaa tai asiaa, mitkä mulle tulee mieleen, on ihmiset, luonto ja yhteistyö. Se täällä tapahtuu niin kuin luonnollisesti. Ja mikä on minusta mielenkiintoista, että näin lähellä isoja kaupunkeja silti ollaan näin lähellä luontoa. Ja kyllä mä koittaisin viedä hänet tuonne luontopolulle ihan tästä Pikkusyötteeltä. Näkee sen tykkylumipuun ja sen tykkylumimetsän ihan metsästä käsin. Ja sen jälkeen voisikin tuoda tänne meille maistaa vaikka kuukauden pizzaa.